Moro! Mä oon Leevi Heinolan nuorisopalveluilta ja mä esittelen teille meidän tiloja ja toimintoja. Käydään eka kurkkaa Place. Placein toiminta on avointa toimintaa kaikille pääasiallisesti 13-17-vuotiaille. Sä voit tulla tänne pelailee, hengailee, venaa bussiin tai sit osallistua meidän ohjaajien kehittämään johonkin yhteiseen toimintaan, jos on sellainen fiilis. Toimintaa on myös ala-astelaisille ja toisen asteen opiskelijoille. Tarkemmat aikataulut niistä videon lopussa. Placeille pääset tästä ja Nuorten talolle pääset tästä. Nuorten talon toiminta on yli 18-vuotiaille, jossa järjestetään esimerkiksi Skeletors-pelikerhoa ja muuta vertaisryhmätoimintaa. Meitä nuoriso-ohjaajia sä näet myös kouluilla, ala- sekä yläasteella sekä toisella asteella. Nuoriso-ohjaaja on läsnä oleva aikuinen, jolla on aikaa just sulle. Skeittihallille saat käyttöoikeuden nuoriso-ohjaajien kautta. Vapaamuotoisen skeittaamisen ja skuuttaamisen lisäksi täällä järjestetään skeittileirejä ja skeittikouluja. Bänditoimintaa meillä on tarjolla treenikämppiä ja oma studio tuolla. Me järjestetään nuorten kanssa yhteistyössä äänityksiä, keikkoja, bändileirejä, musavideokuvauksia ja esimerkiksi sävellysoppia. Ota rohkeasti yhteyttä, jos bänditoiminta kiinnostaa. Seikkailukeskuksessa järjestetään koulujen loma-aikoina erilaisia leirejä 3-8-luokkalaisille. Ehkä sä oot käynyt joskus Saksalan seikkailuleirillä. Laajan ja kattavan tarjonnan ansiosta Saksalan seikkailuleiri on ikimuistoinen kokemus. Lähde kokeile. Mopopojalla voit korjaa tai pestä mopoja. Me saatiin just lahjoituksen 2 moporaatoa, joten meillä on luultavasti varaosia just sun mopo. Vai saataisiko me yhteisvoimin näistä toimivat pelit? Jos oot mopoileva nuori, tuu tsekkaan meistä. Kaikki nuoriso-ohjaajat on sua varten ja kuuntele. Erityisala se on kuitenkin etsiville nuorisotyöntekijöille. Jos tarvitset elämään tukea, voit olla heihin suoraan yhteydessä ja sopii tapaamisen, missä puhutaan sun asioista. Nuorten ääni, videot, kirjat ja taidenäyttelyt on nuorten kokemustarinoita. Voit käydä tsiigaamassa ne meidän nettisivuilta. Kokemustarinoita on kerätty yhteistyössä nuorten kanssa pienryhmätoiminnassa ja kesätöissä. Näiden projektien avulla on syntynyt myös ulkona komeilevat kontit, jotka on maalattu ja sisustettu just sua varten. Sä löydät ne liikennepuistosta ja ravikilta. Me ollaan sua varten ja nuorisotyö muotoutuu nuorten näköiseksi. Oo siis rohkeasti yhteydessä ja kehitetään just sun näköistä toimintaa. Tervetuloa!